Maria Gutseninä kertoo Me Naiset-lehden haastattelussa koskettavasta viimeisestä keskustelusta, jonka kävi äitinsä kanssa ennen tämän saamaa aivoinfarktia. Se oli viimeinen keskustelumme ennen hänen aivoinfarktiaan, Gutseninä kertoo lehdelle. Myöhemmin syksyllä Gutseninä löysi itsensä seisomasta äitinsä sairaalasängyn viereltä ja lääkäri kysyi tältä, että elvytetäänkö. Gutseninan äiti selvisi, mutta ei ole toipunut ennalleen. Äidin aivoinfarktit säikäyttivät koko perheemme ja oli pelottavaa nähdä hänet laitteisiin kytkettynä. Pitkien sairaalavaiheiden jälkeen hän kuntoutui takaisin kotiinsa, mutta ei pärjää enää omillaan. Gutseninä kertoo vierailevansa äitinsä luona päivittäin ja iloitsevansa hetkistä, jolloin äiti tunnistaa tyttärensä. Kansanedustajan vanhemmat erosivat hänen ollessaan pieni ja Gutseninä tutustui isäänsä paremmin vasta aikuisiällä. Hänellä itsellään on parikymppinen poika Alex, jolle on pyrkinyt opettamaan samoja asioita, joita on oppinut omalta äidiltään. Äitini tapaan olen vuorollani ollut omalle pojalleni tosi avoin elämän realiteeteista. Olen antanut hänen itsenäistyä ja toivonut, etteivät vääjäämättömät elämänkolhut koskaan lannistaisi häntä, vaan hän löytäisi elämää kohtaan saman luottamuksen ja levollisuuden, joka itselläni on, Gutseninä kertoo.